Muutos alkaa siitä hetkestä, kun päätät, että sinä olet tärkeä. Eli puhutaan siitä, että mitä tapahtuu, kun sä alatkin laittamaan itsesi etusijalle ihan rakkaudella, ei itsekkäästi. Eli tänään puhutaan ajatuksesta, joka koskettaa meitä monia. Me juteltiin tästä siellä mielen tarinaa valmennuksessa ja kyllä mä tunnistan tästä itsenikin. Eli se ajatus, että se muiden hyvinvointi menee ensin ja se oma hyvinvointi, omat tarpeet on aina siellä listan viimeisenä, jos sinne asti pääsee. Eli me puhuttiin ryhmässä ja tämmöiset sanat jäi kaikumaan mun mieleen, kuin että minä ainakin tunnistan itseni ajattelusta, että täytyy hoitaa ensin muut asiat ja sitten vasta mun omat tarpeet, mun oma hyvinvointi. En tiedä, mikä olisi se juttu, että mallin saisi muutettua. Tunnistan itseni myös siitä, että muiden hyvinvointi ja kaikki asiat ensiksi ja oma hyvinvointi vasta sitten, jos enää jaksaa sen jälkeen. Ja toi on kyllä ihan tosi yleistä. Tätä tarinaa varsinkin naiset, varsinkin äidit kertoo kyllä ihan toistuvasti. Ja me oikein niin kuin jumpotaan ja toistetaan sitä, että mulla ei ole aikaa, koska mulla on tämä perhe ja mulla on tämä puoliso ja kaikki muut pitää hoitaa ensin ja katsotaan jääkö mulle itselle aikaa ja harmitellaan sitä, että miten kummassa tästä niin kuin päästään sitten eteenpäin. Ja minäkin on mä katoin tätä nyt niin kuin rehellisesti silmiin ja muuten tein tänään yhden pienen teon, aion vetää rajoja tälle, mutta mäkin on se, joka liikaa yhä. Mulla on isot pojat, mulla on 11- ja 17-vuotiaat pojat täällä kotona, mutta mä oon se, joka passaa, joka siivoo, joka huomaa. Eli mä käytän yhä ihan liian paljon aikaa siihen, että mä siivoon heidän jälkiään, mitä ne vois tehdä itse. Toki mä teen heille niin kuin mielelläni ruokaa, mutta he osaa laittaa kyllä tiskit itse koneeseen, mutta niin usein mä huomaan, että kaikki jää niille sijoille ja äidin aika menee siihen, että mä organisoin ja järjestän. Ja samalla mä annan niin kuin pois ihan turhaan, kun mä en vedä niitä rajoja, niin mun omaa aikaa, mun energiaa siitä mun omasta työstä ja mun omasta hyvinvoinnista, jotka on mulle tärkeitä juttuja. Ja tähän tehdään myös täällä päässä vähän muutosta. Mutta minkä takia tämä malli, minkä takia tämä ajatus on niin vahva ja miksi se on ansa? Eli ei tämä ajatusmalli ja tämä tarina meille ole syntynyt tyhjästä. Meille on opetettu tätä vuosikymmeniä. Meitä on kasvatettu niin, että meitä on kehuttu, kuoltiin kilttejä. Ja niinhän me tehdään varmaan sitä itsekin, vähän viedään eteenpäin. Eli älä nyt vaivaa, ole reipas, ajattele muita. Toki oma tontti pitää hoitaa, mutta ei toisten tonttia tarvitse. Koulussa oli hyvä oppilas, joka ei valita, ei vaadi, ei vie tilaa. Ja sitten mediassa on usein ne sankarit, jotka uhrautuu. Harvemmin niitä, jotka sanoo, että ne laittaisi sen oman hyvinvoinnin etusijalle. Ja me nostettaisiin jotenkin sellaisia sankareita siellä esille, että jotka aika itsekkäästikin tekee sen oman hyvinvointinsa ja menestyksen eteen niitä valintoja, vaan tosi usein niin kun me luetaan ja halutaan samaistua sellaisiin ihmisiin, jotka on niin kun uhrautunut toisten puolesta. Eli me opetellaan sitä mallia, että hyvä ihminen on vain se ihminen, joka unohtaa itsensä. Totta kai meidän pitää niin kuin, tukea muita ihmisiä meidän ympärillä, mutta ei tehdä sitä meidän itsemme kustannuksella eikä meidän oman hyvinvoinnin kustannuksella. Sillä mitä tapahtuu, jos se jää oikeasti päälle? Sä tyhjenet, sä väsyt, sä alat kadottaa hiljalleen itsesi, sen oman itsesi. Sä saatat jopa sairastua, jos sä oot tehnyt pitkään valintoja, jättänyt sen oman hyvinvoinnin laiminlyömättä, niin kuin lyönyt sitä omaa hyvinvointia täysin sen takia, että sä oot antanut omaa aikaansa energiaasi muille, niin sä oot varmasti niin kuin saanut haasteita vaikka omaan terveydentilaasi. Eikö vaan? Sä oot saattanut sairastua. Sulla saattaa olla jotakin esidiagnooseja sen takia, että sä et ole antanut sitä aikaa. Sä et ole pitänyt ittees tärkeänä. Ja
pahimmillaan mitä tapahtuu, niin sä alat vielä syyttää muita siitä, että sulla ei ole tilaa. Ja onhan tämä oikeasti joskus myös sellainen kontrollin keino, eli me niin kuin kontrolloidaan vähän sitä meidän perhettäkin sillä, että me pysytään tiukasti tässä tarinassa. Eli tuntuuko tutulle sellaiset ajatukset, että jos minä en tee, kukaan ei tee. Mä teen tämän paremmin. Jos mä hoidan kaiken, te näette, että te ette osaa. Eli se on vähän sellaista valtaakin. Eli mä kysyn, että jos sä oot sen tyylinen, että sä uhraudut ja sä oikein haluat korostaa sitä, että mä teen täällä perheessä vaikka ihan kaiken, niin onko se rakkaudellista yhdessäoloa vai onko se valtaa ja kontrollia? Haluatko sä todella olla korvaamaton vai haluatko sä olla vapaa? Haluatko sä olla semmoisessa rakkaudellisessa yhdessäolon tilassa, missä myös sun omat tarpeet on tärkeitä, siellä on sellainen tasapaino. Ja mitä oikeasti alkaa tapahtua, kun sä alat laittamaan ittees etusijalle? Kun mieti ihan oikeasti, että jos sun lapset on jo isoja, koska esim. Meidän valmennusporukassa on paljon sen ikäisiä naisia, niin kuin minäkin. Mun nuorin lapsi on 11 ja osa on jo aikuisia. Mutta mun lapset on isoja ja minkä takia mä vieläkin järjestän niin paljon ja teen heidän puolesta asioita. Eikä pelkästään, tämä ei tapahdu pelkästään rakkaudesta, koska mulle tulee siitä huono fiilis. Ja meillä on aika paljon kinoakin perheessä siitä, että hei, minkä takia porukka ei laita vaikka omia tiskejään tai vie pyykkejään pyykkikoriin, vaan äiti tai isä käyttää siihen aikaa ja energiaa, mutta itsehän mä sallin sen niin kuin tapahtua. Kyllä mä ymmärrän sen, että siinä on peiliin katsomisen paikka. Jos sun puoliso on sellainen, että se tykkää syödä perunaa, niin minkä takia sinä otat sitä, vaikka sä et haluaisi? Minkä takia sä et laita niin kuin sitä omaa? Tämä on tosi usein kanssa, että kun lähdetään vaikka niin ruokavaliovalmennuksiin, niin tuodaan heti sitä haastetta esille, että kun mun on niin vaikea pysyä tässä, tai mun on niin vaikea, mulla ei ole aikaa kokata monia ruokia, kun mun puoliso tykkää syödä perunaa. Keittäköön perunansa itse. Jos joku ystävä ostaa sulle pizzan tai jäätelön, niin minkä takia sä syöt? Minkä takia sä et uskalla sanoa, että hei, toi ei, kiitos, ihana kun huomioit, mutta mä en valitettavasti voi syödä sitä, koska se ei sovi mulle. Mä en halua sitä, se ei tee mulle hyvää. Miksi sä et vedä niitä rajoja vaan sen takia, että joku toinen tarjoaa? Sen takia, että sä et pidä sitä omaa hyvinvointia tärkeänä. Jopa käy näin, että syödään lasten tähteet. Tehdään sitä ruokaa kotona täysin lasten ehtojen mukaan ja se äiti on se, joka tyhjentää sitten ne lasten lautaset, ettei tarvitse laittaa ruokaa roskiin sen sijaan, että sä kysyisit itseltäsi, että mitä mä itse tarvitsen, että mä voin hyvin. Osa jää valvomaan, menee nukkuun liian myöhään, koska joku muu haluaa vielä katsoa jotakin. Mutta mitä tapahtuu, kun sä alatkin sanoa toisin? Minä saan valita toisin, minä saan olla tärkeä. Ja koko muutoksen ydin on se, että mitä sä ajattelet, millaista tarinaa sä kannat mukana. Jos sä ajattelet, että mun hyvinvointi ei ole tärkeä, niin sä tunnet, minä en voi pyytää, minä en voi sanoa ei. Ja sä toimit niin, sä unohdat itsesi. Sä elät tätä ajatusta todeksi, eikö vaan? Mutta kun sä alat ajatella, että minä olen tärkeä, silloin sä alat tuntea sitä, että mulla on lupa ja sä lähdet toimimaan toisin. Mun hyvinvointi on tärkeä. Eli älä ajattele näin. Älä ajattele näin, että minä olen ihminen, joka laittaa muiden hyvinvoinnin etusijalle. Ja jos jää aikaa, niin sitten minä. Se on se ajatus, mikä pitää katkaista. Se kuulostaa kauniilta, se kuulostaa nöyrältä, se kuulostaa rakastavalta, antavalta. Ja me jopa saatetaan sanoa se vielä oikein tunteella ja ylpeydellä, että minä olen tämmöinen ihminen, joka laittaa aina muiden hyvinvoinnin etusijalle. Ja minä sitten vasta, jos jää aikaa. Mutta tiedätkö mitä? Se ei ole hyvä. Se on huono malli, se on nyt vanha malli, se on ansa. Se on ohjelmointi, joka pitää sut pienempänä kuin mitä sä oikeasti olet.
Ja se pitää sut kiinni siinä, että sä et voi tehdä niitä hyviä valintoja suhteessa sun omaan niin kuin tavoitteeseen ja siihen, että sä haluat voida hyvin. Sä toistat sitä ajatuskaavaa ja siksi sä elät sen mukaan. Sinä et elä sen mukaan, mitä sä sanot haluavasi. Sä voit kertoa vaikka tuossa ryhmässä, että mä haluan sitä hyvinvointia, mä haluan sitä terveyttä, mä haluan olla semmoinen ja tämmöinen, mutta toi ajatuskaava pitää sut siellä vanhassa kiinni. Sä elät sen mukaan, mitä sä ajattelet olevasi. Ja niin kauan kun sä ajattelet olevasi se, joka laittaa aina muut edelle, niin sä toimit sen mukaan. Päivä toisensa jälkeen. Ja kun joku toinen sanoo sen saman vielä, että minä olen se, joka ajattelee muita ensin, niin älä mene siihen loukkuun, että sä ajattelet, että jes, niin minäkin. Siinä on se ansa. Se on tuttuus, joka sitoo sut kiinni. Se on kaunis kahle, mutta nyt on aika rikkoa sen. Sun pitää lähteä muuttaa sitä tarinaa. Sä muutat ajatuksen. Muuttamalla ajatuksen sä muutat tunteen. Muuttamalla sen tunteen sä muutat sun toiminnan. Ja muuttamalla toiminnan sä muutat elämäsi. Eli ajatus, uusi ajatus, niin se sun elämä lähtee niin kuin muuttumaan. Sä alat tuntea toisella tavalla. Sä alat tuntea, että hei, mun hyvinvointi on tärkeä, mä oon tärkeä. Sä alat automaattisesti tehdä niitä valintoja, missä sä otat sen oman hyvinvoinnin huomioon. Eikä se muutos tapahdu niin kuin varmasti päivässä eikä hetkessä, vaan nämä on niitä juttuja just, että mitä pitää lähteä jumppaamaan. Minkä takia me on kiinnitetty huomiota niihin meidän ajatuksiin, tiedostettu niitä ja lähdetään niitä tietoisesti muuttamaan. Ja minkä takia vaikka sellaiset vahvistavat voimalauseet, affirmaatiot, minkä takia ne toimii on se, että meidän on tosi tärkeä saada kiinni ne huonot ajatukset sieltä, ne vanhat tarinat, mistä pitää päästä irti ja niitä uusia sinne tilalle. Jos sinä et päätä suuntaa, eli onko sä omassa elämässäsi kuski vai matkustaja? Jos sä et päätä sitä suuntaa sun elämässä, niin kyllä sen joku muu päättää, eikö vaan? Jos sinä et ota ohjaa, niin kyllä niitä ohjanpitäjiä löytyy tässä maailmassa. Työ, perhe, historia, tottumukset, vanhat odotukset. Niillä kaikilla on kyllä halu ohjata, jos sinä et johda. Mutta kuski tietää, mihin se on menossa. Kuski tietää, mihin pysähdytään. Kuski tietää, miksi ollaan matkalla. Se tekee ne valinnat. Matkustaja matkustaa, istuu kyydissä, menee sinne, minne muut vie. Kumpi sä haluut olla? Kumpi sä haluut olla? Eli tämä lause, jossa laitat muiden hyvinvoinnin aina etusijalle, meet toitten tarpeiden mukaan, niin sun elämä voi mennä kokonaan siinä, että sä matkustat sinne, minne muut haluaa sua kuljettaa. Eli nyt mä sanon muutamia sellaisia voimalauseita, sä voit makustella näitä, käytä omia, valitse joku uusi oma ajatus siihen tilalle. Mutta mä annan sulle vähän vaihtoehtoja, jos näistä joku sulle resonoi. Ala puhua niitä ääneen, kirjoita ylös, tee niistä sun sisäinen uusi ohjelmointi, sun uusi tarina. Esim. Tämmöisiä. Minä olen tärkeä. Minä olen tärkeä. Minulla on lupa voida hyvin. Minulla on lupa voida hyvin. Minä olen hyvä, vaikka huolehdin itsestäni. Minä olen hyvä, vaikka huolehdin itsestäni. Voin pitää muista huolta myös pitämällä itsestäni huolta. Voin pitää muista huolta myös pitämällä itsestäni huolta. Minä saan ottaa tilaa. Minä saan ottaa tilaa. Minä en ole korvaamaton eikä minun tarvitse olla. Minä en ole korvaamaton eikä minun tarvitse olla. Minun hyvinvointi ei ole uhka, se on lahja muillekin. Minun hyvinvointi ei ole uhka, se on lahja muillekin. Minä en tee toisten puolesta sitä, minkä he voivat tehdä itse. Minä en tee toisten puolesta sitä, minkä he voivat tehdä itse. On turvallista sanoa, tämä riittää minulle. On turvallista sanoa,
tämä riittää minulle. Minä en ole enää se, joka unohtaa itsensä. Minä en ole enää se, joka unohtaa itsensä. Jos tämä puhuttelee sinua, niin älä jää tähän tunteeseen yksin. Ja lähde tekemään tänään. Tee sitten tänään jo yksi pieni teko ja vedä sitä rajaa ja sano jollekin ei, mikä on aikaisemmin vienyt tilaa juuri sun tarpeilta ja sun hyvinvoinnilta. Syö rauhassa, anna aikaa itsellesi. Mene ajoissa nukkuu, jos sun tekee mieli. Sulje silmät, sano itsellesi, että mä oon tärkeä. Mitä minä haluan tuntea tänään? Mitä mä haluan tehdä tänään? Millaiset valinnat vie mua kohti sitä? Kun sä menet illalla nukkumaan, niin mitä sä haluat siellä illalla ajatella? Haluatko sä tuntea, että mä oon antanut itselleni ja mun hyvinvoinnille aikaa? Vai onko se tunne se, että kaikki muu on vienyt taas sen ajan, enkä mä tänäänkään kerennyt? Ja sä voit miettiä vielä, jos tää sua nyt jotenkin jännittää ja mietityttää, että sitä muutosvastarintaa ihan varmasti voi tulla, mutta mieti sitä, että jos me pidetään just sitä ajatusta, että meidän hyvinvointi, että kaikkien muiden tarpeet aina eelle, ja sitten me kuitenkin niin kun tunnetaan ja tiedetään meidän läheiset, niin mieti, sanoks joku puolen vuoden päästä oikeasti sulle tärkeä ja läheinen ihminen, että oli kyllä niin ikävä juttu, kun sä aloit pitämään itsestäsi huolta ja voit nyt paljon paremmin. Tuskinpa, vaan todennäköisempää on se, että sun hyvä olo alkaa heijastua kaikkeen. Se heijastuu suhun, totta kai, sinä muutut. Sun koko elämä muuttuu. Sun perheeseen, sun työhön, sun elämään. Ja tämä muutos alkaa siitä hetkestä, kun sinä päätät, että sinä olet tärkeä.